Miksi sulla on noin totinen ilme? Vähän hymyä kameralle. Ei nähdä, kun sulla on toi kypärä kiinni. Niin, ota kypärä pois. Ja vaan suoraan, ihan hissu vaan. Tonne päin käännä. Käännä sinne vaan, ihan sitä kallion reunaa. Ja vähän matkaa, nyt pyörii suorista jo. Tänne päin, tänne päin, tänne päin. Siitä. Ja nyt hitaasti, nyt tää putoo sitten tää. Se luiskahtaa todennäköisesti vähän matkaa alaspäin. Ihan hitaasti vaan. Hitaammin vaan. Nyt kohta lähtee tää etupyörä. Nyt jos se tuntuu siltä, niin käännä vähän tänne ja pikkasen kaasu. Ei pitäisi mennä, ihan hitaasti. Nyt kohta lähtee tää rengas liukuu. Niin se huljahtaa vähän se. Hitaammin, vähän. Noniin, nyt käännä tänne. Kyllä vakavaksi vetää. Laita sä kahleen ton kiekko, niin nähdään, mitä sun ilmeet muuttuu. Voi helvetti näin.